moottori. Tää on vähän leveämpi tää. Keskitikko perut, jolle mä oon tullut. Yeah.
Ei ole helppo. Oh.
oikea näyttää paremmat. Kärki tulee! Thank you.
niitti mitta jalat. Sitten tuolla aika ylhää, niin oikeet reunaa. Hyvä Petri, mitä se vanha uppo jatkaa vääntää täällä vielä? Huono. Lähdin oikealle lippu sinne. Tuolla ylämäessä, niin oikee, vähän oikee se ylös. Siinä on hyvä linja. Puolis välis. Paha keppi, juurikko siinä. Siis keppi ottaa pois siis. Ai mulle nostit sen. Mitä todella vähän. Kuivaa. Yeah.
Kilpailut se ottaa. Mä tuun Marko työntä. Tämä ruuhka. Tämä on hyvä linja ollut oikein, jos saa pienen vauhdin tuon kynnyksen yli. Niin. Tos kun uskaltaa pitää vedon päällä, niin se menee yli tosta. Kolme mennyt kerroksella ohi. Vilkko, Hänninen ja Pylväs. Ja nyt tulee myöhäinen. Yeah.
Ottaa toi kivi pois tässä. Haittaa laudio ottoon. Ja kun lähdet ajamaan. Ei se tosi tärkeä ottaa. Itke saa, ennen kuin lähdet. Muuten. Siinä olisi kypärä. Niin jo. Ja se ei se ole kavaa. Yeah.
tässä se oikein. Tuolta liin, tuolta. Nyt, nyt. Peruttaa sit vauhtiin. Nyt ei lähde muuten. Se on hyvä. Mm-hmm.
Ojastallikko. Pauliina, jaksaa. Kotona. Tää on paras linja, tää oikein. Nyt poistia, vari alkaa. Oh,
sieltä tullutta höyryä. Okei, avaa. Hyvä!